Hienoa, että olet täällä. Kuvittele, että aivosi voisivat oppia unissasi suomea. Kuulostaako hullulta? Tiede sanoo, että se on mahdollista. Tule, selvitetään yhdessä, miten se tapahtuu. Oletko koskaan yrittänyt oppia suomea unessa? Kirjoita siitä kommenteissa. Luku 1. Kummallinen idea. Oppiminen unessa. Olet väsynyt pitkän päivän jälkeen ja menet sänkyyn, suljet silmäsi ja nukahdat, mutta puhelimesi jää päälle. Kauniita suomalaisia sanoja toistetaan hiljaa yhä uudelleen. Et ole hereillä, mutta ehkä aivosi kuuntelevat vielä. Monet haluavat puhua suomea, mutta he ovat kiireisiä. He ovat väsyneitä. He haluavat oppia helposti ja kokeilla uusia ideoita. Eräänä päivänä näet videon. Oppiminen suomeksi unessa. Se vaikuttaa taialta. Ei lukemista, ei kirjoittamista, ei puhumista, vain nukkumista. Aluksi se kuulostaa oudolta, mutta ihmiset kokeilevat sitä silti. He kuuntelevat tarinoita suomeksi. He kuulevat sanoja ja kielioppia. Jotkut sanovat, tunnen oloni aamulla paremmaksi. Muistan enemmän sanoja. Toiset sanovat, se ei auttanut minua. Miksi niin monet uskovat oppimiseen unessa? Palataan 1950-luvulle Suomessa ja Euroopassa. Ihmiset puhuivat koneista, jotka soittivat lauseita unessa. Sitä kutsuttiin hypnopediksi. Ihmiset halusivat oppia kieliä tai päästä eroon huonoista tavoista. Ajateltiin, että aivot olivat yöllä avoimet, mutta myöhemmin tiedemiehet sanoivat, ei, se ei onnistu. Uni on liian syvää. Sitten ihmiset eivät enää uskoneet siihen, mutta sitten tuli internet. Nykyään on paljon videoita unessa oppimisesta. Ihmiset kertovat tarinoitaan. He toivovat jälleen, mutta pysähdytään hetkeksi. Miksi haluamme uskoa siihen? Koska suomen oppiminen on vaikeaa. Ihmiset käyttävät kirjoja ja kielioppisovelluksia, mutta he eivät puhu silti hyvin. He tuntevat olonsa jumittuneiksi ja etsivät uutta menetelmää. Yksinkertainen tapa. Unessa oppiminen tuntuu lahjalta. Oppimista kun lepää, se kuulostaa taialta, mutta totuus on. Uni ei ole taikaa, mutta se on voimakas. Kun nukut, aivosi eivät sammuta. Ne puhdistavat, järjestävät ja muistavat. Se auttaa oppimisessa. Mutta voivatko aivosi todella tallentaa uusia suomalaisia sanoja unessa? Sitä haluamme tutkia. Mutta ensin kysymys sinulle. Miksi katsot tätä videota? Ehkä olet väsynyt. Ehkä olet kokeillut monia menetelmiä, mutta mikään ei ole toiminut. Ehkä olet ujo puhumaan. Ehkä päivät ovat liian täynnä ja haluat myös käyttää yösi. Ymmärrän sen hyvin. Monet oppijat tuntevat niin. Etsit jotain helpompaa, pehmeämpää. Siksi tämä video on sinulle. Luku 2. Mitä aivoissasi tapahtuu, kun nukut? Sulje silmäsi ja hengitä hitaasti. Nukahdat. Kehosi lepää, mutta aivosi toimivat edelleen. Ne puhdistuvat. Ne päättävät, mitä ne pitävät ja mitä unohtavat. Uni jakautuu 4 vaiheeseen. Ne toistuvat yöllä. Aktiivisin vaihe on REM-vaihe. Tässä vaiheessa näet unia. Kehosi nukkuu, mutta aivosi ovat hyvin aktiiviset. Tässä on salaisuus. Unessa aivosi työskentelevät muistin kanssa. Ne ottavat, mitä olet oppinut päivällä ja pitävät, mikä on tärkeää. Loput ne unohtavat. Jos opit tänä iltana 10 uutta suomalaista sanaa, aivosi tarkistavat, ovatko ne tärkeitä. Ne kysyvät, olivatko ne hauskoja tai jännittäviä. Olivatko ne osa tarinaa, silloin ne pitävät ne. Muussa tapauksessa ne poistavat ne.
Tätä kutsutaan muistikonsolidaatioksi. Muistot vahvistuvat, mitä se tarkoittaa sinulle. Jos luet tarinan suomeksi ennen nukkumaan menoa, aivosi voivat muistaa sen paremmin. Jos toistat sanat yöllä, ne syventyvät muistiisi. Jos kuuntelet yöllä suomalaista äänitallennetta, aivosi voivat havaita sen hiljaa, mutta rehellisesti sanottuna, et opi mitään uutta unessa. Muistat vain asioita, jotka olet jo oppinut hereillä. Aivosi on viisas. Se oppii paremmin, kun sinulla on iloa tai tunteita. Siksi tarinat auttavat enemmän kuin sanalistat. Voit siis kuunnella suomea yöllä, mutta nauti ensin sanoista hereillä ollessasi. Sitten aivosi voivat sanoa, tuon minä tunnen. Oletko koskaan unelmoinut jostain, mitä ajattelisit ennen nukkumaan menoa? Aivosi auttavat sinua siinä. Ehkä suomi voi myös olla osa uniasi. Unessa oppimisen tiede on jännittävää. Jotkut sanovat, että unessa oppiminen on huijausta. Toiset uskovat, että se on taikaa. Tiede etsii kuitenkin aina totuutta, vaikka se ei miellyttäisikään meitä. Tiedemiehet halusivat tietää, voivatko aivot todella oppia unessa. He veivät ihmisiä hiljaisiin huoneisiin ja liittivät koneita heidän päähänsä. Nämä koneet näyttivät aivoaaltoja. Voitiin nähdä, milloin aivot olivat hereillä ja milloin ne nukkuivat syvään. Tunnetussa tutkimuksessa tutkijat soittivat unessa sanapareja, kuten hattu, omena, lamppu, joki, yksi, vihreä. Ihmiset nukkuivat rauhallisesti. Heidän silmänsä olivat kiinni. He eivät liikkuneet. Mutta jotain tapahtui. Kun he heräsivät, tutkijat näyttivät heille samoja sanoja. Monet pystyivät yhdistämään ne paremmin kuin sattumalta. Ei kaikki, mutta enemmän kuin odotettu. Toisessa tutkimuksessa soitettiin vain korkeita ja matalia ääniä. Ihmiset eivät heränneet, mutta heidän aivonsa reagoivat. Ne eivät oppineet tietoisesti, mutta ne kuuntelivat, kuten kuiskaus päässä. Sitten tuli kokeilu Sveitsissä. Tiedemiehet soittivat sanoja unessa, mutta vain sellaisia, jotka ihmiset olivat oppineet päivällä. Puolet kuuli nämä sanat uudelleen unessa. Toinen puoli ei. Aamulla ensimmäinen ryhmä muisti paremmin, heidän muistinsa oli vahvempi. Uni auttoi siis, mutta vain silloin, kun sanat olivat jo tuttuja. Toisessa kokeessa soitettiin pehmeää musiikkia. Jotkut kuulivat myös tarinan tai oppitunnin, jonka he olivat oppineet aiemmin. Myöhemmin nämä ihmiset olivat rauhallisempia ja muistivat paremmin. Musiikki ei tuonut mitään uutta, mutta se auttoi rentoutumaan. Rauhallinen mieli muistaa paremmin. Mutta kaikki kokeilut eivät onnistuneet. Jotkut tutkijat halusivat opettaa uusia sanoja ja kielioppia unessa. Se ei toiminut. Aivot jättivät ne huomiotta. Ne eivät pysyneet muistissa. Miksi? Koska nukkuvat aivot eivät halua oppia uutta. Ne haluavat järjestää ja lajitella. Se on totuus. Nykyään tiedämme, uni auttaa vahvistamaan muistoja. Jos opit ennen nukkumaan menoa, aivosi voivat muistaa sanat paremmin. Jos kuuntelet samoja sanoja unessa, muistisi vahvistuu. Mutta et voi oppia mitään uutta vain nukkumalla. Oppiminen unessa ei ole taikaa. Se ei ole oikotie. Se on työkalu, jos käytät sitä oikein. Opi suomea päivällä, nuku yöllä. Soita tuttuja suomalaisia tarinoita. Aivosi sanovat, kyllä, tuon minä tunnen. Näin et opi kaikkea uutta, mutta muistat paremmin. Luku 3.
Mitä voit oppia unessa ja mitä et? Olkaamme rehellisiä. Et ole täällä pelkästään tieteen vuoksi. Haluat vastauksia. Haluat puhua suomea paremmin. Haluat muistaa uusia sanoja. Haluat ymmärtää suomea ja puhua nopeasti. Nyt mietit, voiko uni auttaa sinua. Joten tässä on totuus. Mitä et voi oppia unessa? Et voi oppia suomen kielioppia unessa. Aivosi on verrattava asioita. Sen on nähtävä pieniä eroja. Tämä tapahtuu, kun olet hereillä. Kun puhut tai kirjoitat ja harjoittelet, kielioppi on liian vaikeata unelle. Jos kuulet sen unessa, aivosi saattavat vain jättää sen huomiotta. Et voi myös puhua sujuvasti unessa. Puhuminen vaatii harjoittelua. Sinun on puhuttava suomea, tehtävä virheitä ja keskusteltava ihmisten kanssa. Uni ei voi tehdä sitä. Se on kuin näkisi tunta pyöräilystä. Se ei ole oikeaa harjoittelua. Mitä voit oppia unessa? Voit muistaa sanat paremmin, jos olet oppinut ne aiemmin. Jos opit illalla 10 uutta sanaa, aivosi toistavat ne unessa. Jos ne olivat hauskoja tai tärkeitä, aivosi voivat pitää ne paremmin. Voit parantaa kuulun ymmärtämistä, jos kuulet samat suomalaiset lauseet ennen nukkumaan menoa ja sitten yöllä. Aivosi tottuvat ääniin. Et ehkä ymmärrä kaikkea, mutta se tulee helpommaksi. Tätä kutsutaan passiiviseksi oppimiseksi. Se on hidasta, mutta aitoa. Voit tuntea olosi varmemmaksi, kun aivosi kuulee. Öisin kieli tuntuu normaalimmalta ja vähemmän pelottavalta. Tämä rauha auttaa myöhemmin puhuessasi. Muista siis, et voi oppia kielioppia unessa. Et voi puhua sujuvasti unessa. Mutta voit vahvistaa muistiasi, kuullun ymmärtämistäsi ja itseluottamustasi. Käytä oppimista unessa viisaasti. Opi suomea päivällä. Kuuntele iltaisin pehmeitä tarinoita. Toista niitä usein. Anna sanojen sataa kuin pehmeä sade aivoihisi. Luku 4. Valmista aivosi ennen nukkumaan menoa. Päivä on ohi. Makaat sängyssä. Olet väsynyt. Huoneesi on hiljainen. Tämä hetki on erityinen. Mitä teet viimeisen 20 minuutin aikana ennen nukkumista, voi auttaa aivojasi muistamaan suomea paremmin. Unessa oppiminen ei riipu vain siitä, mitä kuuntelet unessa, vaan myös siitä, mitä aivosi näkevät ja tuntevat juuri ennen nukahtamista. Se on niin kuin salaisuus. Useimmat eivät tiedä tätä, mutta nyt tiedät sen. Mitä sinun pitäisi tehdä ensin? Rauhoita kehosi. Ei stressiä, ei uutisia, ei melua. Jos pääsi on täynnä tai katsot liikaa, aivosi eivät kuule suomea. Ne eivät pidä mitään. Mielesi tulisi olla rauhallinen kuin tyhjä huone avoimen ikkunan kanssa. Istu sängyllesi, sulje silmäsi, hengitä hitaasti, tunne rauha, se auttaa muistiasi. Valitse sitten mitä haluat kuunnella tai lukea. Valitse jotain kevyttä, älä ota mitään uutta tai vaikeaa. Se tuntuu työltä, eikä aivosi pidä siitä. Ota ennen nukkumaan menoa jotain, mitä olet jo oppinut. Pieni tarina, lyhyt podcast tai muutamia tuttuja sanoja. Sen pitäisi olla selkeää, lyhyttä ja yksinkertaista. Esimerkiksi olet oppinut päivän aikana, nousen 7. Pesun hampaat, juon teetä, menen töihin. Olet kuunnellut sen kerran tai kahdesti, kuuntele se nyt illalla uudelleen, hyvin hitaasti. Miksi toistaa jotain, minkä jo tiedät? Koska aivosi rakastavat toistoja. Kerta ei riitä, se on kuin kasvi, jota kastelet.
Sinun on tehtävä se aina uudelleen. Uni on paras aika kastella aivojasi. Pieni vinkki minulta. Minulla on iltaisin pieni suomalainen muistikirja sänkyni vieressä. Kirjoitan sinne lauseita, jotka koskettavat minua, esimerkiksi: älä pelkää, sinä onnistut. Yritän huomenna uudelleen. Sitten suljen muistikirjan ja kuuntelen samoja lauseita äänitiedostoina. Joskus se on oma ääneni, joskus podcast. Äänen voimakkuus on hiljainen. Kehoni nukkuu, mutta aivoni kuuntelevat. Tarvitsetko sovelluksen? Ei. Käytä yksinkertaisia asioita, puhelintasi, nauhuria, YouTubea tai ilmaisia podcasteja. Kaiken pitäisi olla rauhallista ja selkeää. Hiljainen musiikki taustalla voi auttaa, mutta ei voimakas tai surullinen musiikki. Se voi herättää sinut. Aivojesi tulisi leijailla, ei tanssia. Älä työskentele kovasti ennen nukkumista. Se ei ole tavoite. Et halua oppia mitään uutta. Haluat toistaa pehmeästi kuin sanoisit hyvää yötä suomellesi. Ja vielä jotain. Hymyile. Vaikka olet väsynyt, kun hymyilet kuunnellessasi suomea, aivosi muistavat paremmin. Se yhdistää hyvät tunteet sanoihin. Se tekee muistoista vahvempia. Muista siis. Opi päivällä, toista pehmeästi yöllä. Näin unesi on ystäväsi, yön hiljainen opettaja. Luku 5. Mitä kuunnella nukkuessasi? Makaa sängyssä. Valot ovat poissa. Kehosi lepää, mutta taustalla kuuluu pehmeä ääni. Se sanoo suomeksi sanoja ja lauseita. Tämä on passiivista kuuntelua. Tämä on oppimista unessa. Mutta mitä tarkalleen pitäisi kuunnella? Ei kaikki suomi sovi nukkumiseen. Jotkut äänitiedostot ovat liian nopeita, toiset ovat liian tylsiä tai vaikeita. Aivosi eivät ole unessa täysin hereillä. Ne tarvitsevat yksinkertaista, hiljaista ja tuttua suomea. Näin se toimii parhaiten. Valitse hidas suomalainen tarina. Tarinoissa on tunteita, niissä on rytmi. Ne auttavat aivojasi luomaan yhteyksiä. Valitse tarina, jonka olet jo kuullut päivällä. Esimerkiksi tarina jostakusta, joka oppii suomalaiseksi, tai tytöstä, joka puhuu 2 kieltä. Se on vielä parempi, jos tunnet jo lopun. Kun nukut, aivosi muistaa äänen ja tunnelman. Voit myös ottaa 2 lyhyttä lausetta suomeksi. Esimerkiksi: minä puhun suomea. Edistyn joka päivä. Rakastan oppia suomea. Voit löytää ne verkosta tai äänittää ne itse. Toista ne silmukassa. Ne tulevat osaksi yötäsi. Aamulla ne pysyvät mielessäsi hiljaisina, mutta tukevina. Voit myös kuunnella suomea hiljaisen musiikin kanssa. Jotkut äänit yhdistävät pehmeää suomea ja rauhallista musiikkia. Se tekee siitä miellyttävämpää. Mutta vältä musiikkia, jolla on voimakas rytmi tai kovia ääniä. Valitse mieluummin pehmeitä sävyjä, kuten tuulen huminaa tai hiljaista pianoa. Ennen nukkumaan menoa voit puhua ääneen 2 tai 3 minuuttia. Sen jälkeen soitat saman äänitiedoston unessa. Se näyttää aivoillesi, että se on tärkeää. Se vahvistaa lyhyt- ja pitkäaikaismuistisi, mitä pitäisi välttää. Liian nopeita tai stressaavia uutisia, vaikeita podcasteja, joissa on paljon aiheita. Kielioppitunteja, säännöt eivät auta unessa. Uudet sisällöt eivät myöskään auta. Aivot eivät opi unessa tyhjästä. Pidä äänen voimakkuus matalalla,
Ei liian kovaa, mutta ei liian hiljaista. Jos äänitiedosto herättää sinut tai näet outoja unia, aseta ajastin. Se voi pysähtyä 30–60 minuuttia jälkeen. Valitse myös ääni, josta pidät. Jos pidät omasta äänestäsi, nauhoita se. Jos rauhallinen podcast-ääni rentouttaa sinua, käytä sitä. Ääni on tärkeä. Se auttaa aivojasi rauhoittumaan. Luku 6. Aito suunnitelma oppia unessa. Nyt teemme sen yksinkertaiseksi. Tiedät, miten se toimii. Tunnet ideat. Nyt tarvitset selkeän suunnitelman. Jotain, mitä voit tehdä joka päivä, vaikka olet väsynyt. Kyse ei ole kovemmin oppimisesta. Kyse on älykkäämmin oppimisesta. Opi pehmeästi, jotta suomesi kasvaa. Ei stressiä, ei painetta, ei edes unessa. Aamuisin välillä 7 ja 8 herää suomeksi. Aivosi ovat virkeät. Älä katso heti puhelinta. Ei uutisia, ei sovelluksia. Kuuntele 5 minuuttia yksinkertaista suomea. Voit kuunnella hidasta tarinaa hampaiden pesun aikana tai lukea 2 tai 3 lausetta pienestä suomivihostasi. Älä yritä oppia, nauti vain. Anna suomalaisten sanojen herättää aivosi pehmeästi. Se ei ole oppitunti, se on aivojen aamiainen. Päivällä kello 12 ja 13 välillä. Toista lyhyesti. Jos sinulla on 5 minuuttia aikaa, kuuntele sama suomi kuin aamulla. Sinun ei tarvitse oppia aktiivisesti. Kuuntele vain uudelleen, syödessä, kävellessä tai levätessä. Aivosi ajattelevat, voi kyllä, tuon minä tunnen. Toisto on avain. Illalla kello 9 ja 20 välillä. Tee kevyt harjoitus. Ota samat lauseet tai sama tarina. Ole tällä kertaa vähän aktiivisempi. Puhu ne ääneen. Toista ne äänitiedoston mukana. Tai kirjoita ne muistikirjaasi. Aivosi huomaavat, että tämä on tärkeää. Voit myös nauhoittaa itsesi. Sano 3 tai 5 lyhyttä lausetta ja kuuntele ne uudelleen. Hymyile. Suomesi paranee hitaasti. Ehkä et huomaa sitä heti, mutta itsevarmuutesi kasvaa. Välillä kello 21 ja 22 valmistaudu nukkumaan. Ei näyttöjä, ei raskasta oppimista. Istu rauhassa, hengitä hitaasti. Avaa muistikirjasi. Lue 3 lausetta, joista pidit tänään, tai kuuntele sama lyhyt äänitiedosto uudelleen. Älä lisää mitään uutta. Aivosi valmistautuvat muistamaan hyviä asioita. Tunne rauha. Kerro aivoillesi. Suomi on miellyttävä. Suomi on helppo. Välillä kello 22 ja 23 nukkumaan menoaika. Mene sänkyyn ja soita sama äänitiedosto. Se voi olla oma äänesi, pehmeä tarina tai rauhallinen podcast. 60 minuuttia riittää. Kun nukahdat, aivosi kuuntelevat hiljaa. Se toistaa unissasi. Tämä on oppimista unessa. Jos sinulla ei ole aamulla aikaa, kuiskaa vain 1 lause suomeksi. Illalla kun olet väsynyt, se ei haittaa. Sulje silmäsi, aivosi tekevät loput. Käytä samaa tarinaa tai samoja lauseita 3 tai 5 päivän ajan. Älä vaihda liian nopeasti. Anna sanojen tulla osaksi sinua. Voit ottaa pienen tarinan 1 tai 2 minuuttia pitkä, jossa on 5 yksinkertaista lausetta. Oma äänesi on ihanteellinen. Tai rauhallinen podcast suomeksi. Tai sanasilmukka tutuilla sanoilla. Se ei ole vaikeeta. Se on rauhallista. Se on kevyt kuin vesi. Se muokkaa aivojasi pala palalta. Sinun ei tarvitse tehdä kaikkea täydellisesti. Tee joka päivä pieni askel.
Jokainen pieni askel auttaa. Suomea ei opita painostamalla, vaan rytmillä. Luku 7. Yleisiä virheitä unessa oppimisessa. Monet innostuvat kuullessaan unessa oppimisesta. Se kuulostaa helpolta kuin oikotie. He soittavat suomea koko yön. He odottavat ihmettä. Mutta muutaman päivän jälkeen he huomaavat, se ei toimi. Sitten he lopettavat. Tässä yleisimmät virheet ja miten vältät ne. Virhe 1. Kuuntelet uusia tai vaikeita sisältöjä unessa. Aivosi eivät voi oppia uutta syvän unen aikana. Jos kuuntelet monimutkaisia podcasteja tai kielioppia, aivosi eivät ymmärrä niitä. Ne jättävät ne huomiotta. Ratkaisu. Kuuntele vain sisältöjä, jotka tunnet jo. Uni on toistoa varten, ei löytämistä varten. Virhe 2. Kuuntelet koko yön. Jotkut soittavat äänitiedostoa 6 tai 7 tuntia. Se häiritsee unta. Aivosi tarvitsevat lepoa. Ratkaisu. Kuuntele suomea 30–60 minuuttia. Sitten anna aivoillesi levätä. Virhe 3. Vaihdat joka ilta äänitiedostoa. Kerran rakkaustarina, sitten business-podcast, sitten kielioppia. Se sekoittaa muistiisi. Ratkaisu. Kuuntele sama tiedosto 3 tai 5 yötä. Näin se pysyy muistissa. Virhe 4. Käytät kovia tai nopeita sisältöjä. Monet videot sisältävät musiikkia, voimakkaita ääniä tai tunteita. Se on huonoa nukkuville aivoillesi. Ratkaisu. Kuuntele rauhallisia ääniä. Ei stressiä, ei vauhtia, vain pehmeää suomea kuin iltasatu. Virhe 5. Usko taikaan. Jotkut ajattelevat, että he ovat sujuvia ilman harjoittelua. Vain kuuntelu, ei lukemista, ei puhumista. Se on väärin. Unessa oppiminen on vain apu. Sinun täytyy myös lukea, kuunnella ja puhua päivällä. Päivän ja yön on työskenneltävä yhdessä. Virhe 6. Valitset tylsiä sisältöjä. Monet sanovat, että ei ole väliä mitä he kuuntelevat, koska he nukkuvat. Mutta se ei ole totta. Aivosi tuntevat myös unessa. Ratkaisu. Valitse sisältöjä, joista pidät. Jotain, mikä rauhoittaa tai saa sinut hymyilemään. Aivosi muistavat ilon myös unessa. Luku 8. Voiko unessa oppiminen auttaa sinua puhumaan suomea? Suuri kysymys. Voiko unessa oppiminen auttaa sinua puhumaan suomea paremmin? Haluat puhua varmasti. Haluat puhua vapaasti ilman stressiä. Joten auttaako suomen kuunteleminen unessa? Kyllä. Mutta ei kuten taika. Näin se todella toimii. Kevyt puhuminen ei tule kieliopista tai paksuista kirjoista. Se tulee, kun sanat tulevat itsestään. Tätä kutsutaan automaattiseksi reaktioksi. Unessa oppiminen auttaa sinua juuri siinä. Se tutustuttaa sinut suomalaisiin sanoihin. Kuvittele, että kuulet joka ilta saman tarinan. Aluksi ymmärrät 60%, muutaman yön jälkeen 90%. Sanat tulevat osaksi sinua, et opi niitä kovasti, imeydyt ne vain. Kuuntelet niitä usein, rauhallisesti ja pehmeästi, silmät kiinni, ja jonain päivänä puhuessasi ne tulevat itsestään. Kuin lahja aivoiltasi, se ei ole taikaa, se on muistisi. Aivosi oppivat paremmin, kun olet rentoutunut, ja uni on rentouttavin aika. Unessa oppiminen ei tuo sinulle mitään uutta. Se vahvistaa mitä jo tiedät. Se tekee heikoista muistoista vahvoja ja se antaa sinulle varmuutta. Kun kuuntelet suomea joka ilta, aivosi sanovat,
Tämä on normaalia. Minä osaan tämän. Sinulla on vähemmän pelkoa puhua. Tunnet olevasi valmis. Aivosi oppivat myös rakenteita. Kun esimerkiksi kuulet haluan mennä, se muistaa sanojen järjestyksen, ilman kielioppisääntöjä, vain pehmeän toiston kautta. Näin lapset oppivat puhumaan. Unessa oppiminen tuo tämän luonnollisen tavan takaisin, mutta muista, sinun on silti puhuttava. Uni ei liikuta suutasi, mutta se pitää sanat valmiina tulemaan. Päivän ja yön on työskenneltävä yhdessä. Aamulla opit, illalla toistat, yöllä aivosi käsittelevät ääniä. Seuraavana päivänä puhut helpommin. Se on hidas, pehmeä muutos. Mutta se on todellinen. Mielesi on kuin puutarha. Suomalaiset sanat, joita kuulet, ovat pieniä siemeniä. Öisin, kun nukut, ne kasvavat. Ei äänekkäästi, ei nopeasti, vaan syvälle ja tukevasti. Paras oppiminen tapahtuu hiljaa. Kuuntele tänä iltana pieni tarina suomeksi. Hymyile, rentoudu. Anna aivojesi hoitaa loput. Huomenna suomesi on vähän parempi, näin se kasvaa.